Pohjois-Suomeen, niin se on aivan sama kuin meidän kieli. Mulla on tosiaan kämppä tuolla Enontekiöllä Helsingissä. Nyt väärin, ne puhuu tätä samanlaista meidän Rannan varressa, Tornionjoen varressa. Kuule, mikä sapa ja miten se meidän? Kilua. Ruokapojat, se auttaa. Se on niin rauhallisesti. Mitä, että hän on rauhallinen? Joo. Ei helvetti ole. Se on semmoinen hätähoito. Jaha. Ta upp motorn. Pappa.
Täytyy kyllä sopua lämmöllä. Đó, không nhà luôn. Thằng này nó cũng ra là tốt. Họ tới sợ đúng không? Họ tới sợ và thế. Lên luôn rồi đó. Hỏi là cô. Very easy. Get på den. Kuka tuli tässä? Tässä vedälle vielä. Joo. Tällaista ei. Näin.
Ei mitään paljon. Ai. Se. Vetääkö? Engel on rautavettä. Vauhtia, pojat! Pankaa vähän vauhtia kuule. Paljon kallaa siellä painaa jo. Niin se on. Peräroolat, kalat ylös. Meru. Eikö nää
Kun minä noin tehdään, katso nyt se nousee taas, katso. Joo, just joo. Jos yli meinaa. Liikuta näin nuotassa. Joo. Katso. Onko siellä kalaa? Tähän me nostamaan sitten kuule. Kuule, Tulee sieltä kuule niitä. Roolosi, vie nyt se, vie. Se on meille niin kaukana eessä, kuule. Joo, niin se helvetin hoppuhousu, se kiskoo liian lujasti. Ei, mutta ne kiskoo ylös. Katso, siellä on kallaa. Kuule, kiskoo ylös sen. Se on teräukku. Neuvoanta ja Katso nyt missä teräukku. Ei ne meillä ole mitään kiirettä. Joo, siellä on pojat Meillä on kallaa. kiire kuule nyt. Tässä on kyllä. Mutta meillä on monta kisko metriä minuja. eessä. Älä kisko minuja. Ei ne tästä pääse pois. Katso, siellä on kallaa. Joo, on siellä kala. Ei ole lohia. On! Täällä on. Ole hopuussa kyllä. Älä ole hopuussa. Liikuta nuotassa näin. Joo, katso perässä jo on kaloja. Tässä on pojat perkele lohia. Ei ole osto. Mitähän lyöhän nyt leikkaa? Kyllä sen tuntee nuotassa. On kyllä, miehän näen tuolla. Kuule, sehän pitää alkaa nuopohan nyt jo. Joo, Kävi pitää alkaa paikalla. Kuule, älä hättäile. Katso hättäile. Ei ne siitä pääse niin. Ota mies alas. Aha, onko näin? ja Ai tää on nuopumista. Tuosta korkealingan. Korkealle nosta kai. Ai se on näin? Pane täältä. Juu. Näin se Mie olen eessä. Mie vielä olla eessä, pojat. Syvät eessä, okei. Mä ymmärrän, Kauppahan joo. joku pienempi kala on. Ai se on noin. Ei siellä mikään isompaa vanoa. Se on tolla viisi. Kattuu kiinni. Helvetti. Ei soppa venhe. Kuulkaa. Mitä te? Ota nyt. Antaa kollaa siinä. Joo. Ottakaa nyt. Joo, Tobias! Haite! Tai hä, du håller där. Du håller där. Du får inte dra. Ner mot kroppen. No se löysäsi. Joka löysä. Hetki. Nu får Ei du. se ole, se on täällä kiinni vielä, ei se on kiinni. Ei se on pohjausikin. Ota nyt. Ota vensi, se on parempi kuin vensi. Se on fast pot. Ota tällä puolella. Ota. Mikä helvetti. Tähän on tästäkin. Tuosta. Ota nyt. Ei se ole siitä. Täältä, tästä. Tuosta. Eikä on täältäkin. Ota nyt tikusin. Yksi pikku pappa siis siitä kappaleesta. Olevan iso sitten. Helvetti. Nyt! Mutta se on kiinni täältä. Niin. Nyt vetää! Joko vetää kava. Yliset ota. Tästä on Jevre siellä. Jevre, Siinä on kivi perkele. Onko se kivi? Vieläkö joku siika? Joo, joku siitä. Iskä kamalle, nopeasti. Kolme siika. Ei, Tuolla oli kans yksi siika tuo. helvetti te. Se on niin matala vesi kuule. Joo. Ja oliko se kivikin vielä tossa? Se menee silmään. No niin. Sieltä se näyttää. Ei se aina, ei se.
Se on. Kala on niin on semmoista. Se on. Tuolla on hei pieni kala vielä tuolla pohjalla. Sieltä tulee kohta. Siellä tulee heti. Joo, sieltä tulee. Pappa, vilka är den termas? Aave. Onko se ahvena? Appora. Joo, kun se on jonkun verran iso. Joo, se on todella hieno. Sitähän viedään Suomesta, viedään tonne Eurooppaan, siis Keski-Eurooppaan. Yes, se on. Joo. Ne on parhaisia ravintoloihin. Mamma tykkää siitä Joo. ahvenesta. Ahven on todella hieno. Aina ahvenet tuo kotiin. Jos mä olen joskus jossain ravintolassa, siellä on ahventa. Eikö ole aivan kun menee? Käyvät menee tuonne menee. Kärkiä kalaa, ehtii kärkiä kalaa. Joo. Oota, nyt on se kettu siinä lavassa. No niin. Mutta me otellaanko mä näitä, kun se menee se niin. Joo, tuo päin jätin mulle nyt. On se. Ei, tässä tuli just nyt on, että täytyy laskea. Ja tältä puolta laskea ulos. Ilkkaan. Niin tällä tavalla. Joo, kun itsestään, ei tarvitse voimia käyttää. Joo. Ymmärrän. Ymmärrys on hiiviä. 26. Joo. Joo, se enää. No me kerkemme just kun rivaa pitää. Mutta ne on vähän kahvikupin niin. Ja nyt on vasta kahden. No. Tuo auttaa. Se kiskalla tätä veneestä itse. Aukaset huoneen siis. Kuule, kun olisi fanaattinen urheilu. Joo, se on se mukava, kun ne sitten vähän ärsyttää. Kiusannut Joo, niitä, joo. joo. Mutta mä en oikein... meillä on lohtu tämmöinen, että eihän se ole pahaa, että tulla kakkoseksi. Niin, Mistä tuolla me aloilla justiinsa? Mitä te? Ja venheestä ja kalasta, minkälaisia kaloja? minkälaisia kaloja? Joo, pieni kala, iso kala ja... Joo. Sitten vai kuinka? Joo, meillä on joka kala on isovelle koko. Niin se on sanotaan, annetaan nimen sille. Kaikista pienin kala, se on sapakka. Sapakka. Ja sitten on lammukka. Se on isompi. Joo. Ja sitten vasta on siika. Tässä oli nämä tottiin lammukat. Lammukat. Jäi lammukoita. Joo. Tän kokoiset. Joo. Sapakka on sit ihan pieni. Joo. Sama tuosta, teilläkin se sama. Ei. Eikö se ole? Joo, nää on mulle Sitten vielä meillä oli sama. yksi mitta kans loheelle. Se oli pieni lohi, se oli semmoinen kirfeenvarren lohi. Kirfeenvarren kokoinen lohi. Joo. Ei vaan Joo, kirve, se oli eli joku tämmönen. Joo. Kirveenvarre, joo. Ja sitten on yksi, joka jäi kuule puuliakala. Mikä? Puulia. Se on semmoinen vähän isompi kuin nämä, jotka me saimme. Se on vähän isompi. En mä sanoma, sitten se on konisiika. Just ei. Joo, konisiika. Se on sama. Joo, se on kauhean iso. Joo. Konisiika. Joo. Konihan on Suomen puolella, sehän on hevonen. Joo, mutta se on iso. Hevonen on iso. Joo, se on konisiika. Se on hevonen on iso. Joo. Siinä on. Ja ne on aina käytetty niitä. Allavuopion sapakoita sanottiin. Joo. Ne ja pantiin, kun ne paistoi niin kun pyrstöön tipuja ja sitten se oli kaikki. Siinä on ollut ruotojakaan, ne sulattiin. Joo. Joo, just. Joo.
No mikäs Ota tämä lisää. sitten, kun tässä viime nyt nuottaa, niin miksi ei sanottaa tämmöisen paikan? Apaja. Apaaja. Apaja, joo. Joo, Se on apaja, joo. Se on yksi tag, niin se on Joo, se, Joo. Mutta nyt ei ollut hyvä apaja. Ei, apaja on se yksi kierros. Se on apaja, joo. Kyllä. Joo. Mutta se ei ollut nyt hyvä tämä Ei. Niin. Semmoista, se enää me kallaa Niin, että Roland on parempiakin apajia nähnyt. Joo. Ja siitä, se oli ahveneita kuule silloin. Joo. 19 ahveneita. Oliko se tässä? Ei se tuossa alempana. Joo, pikkuisen alempana. Joo. Ja tiedätkö sitten yhtä? Ei se ole filmaamassa. on se. Joo. Ei sano mitään. Joo. Niin juu, ei kaikki. Joo, no nuotassa on sitten monta osaa. Joo. Nuotassa särykset on ne, jotka on perän lähellä. Särykset. Se on pienempi reikä. Niin se, ja nämä, jotka on ulkona, niin saavat olla isommat. Jaha. Ja se sanotaan, että ne on tärkimäverkot. Joo, tärkeä. Tärkimäverkot. Tärki, se on pienempi tärki. Silmämitta on pieni. Silmä, joo. Joo. Just. Ja sitten on perää ja keskellä perää tässä niin se joka on merkkinä, niin se on miekkalauta. Miekkalauta, joo. Joo. Just. Ja se on takana siellä sitten, se kutsuttiin tupuriksi, se joka on, meillä oli ennen tuon verran narua ja siinä sitten oli tupuri. Just. Ja se pidätti ylhäällä. Onko siellä painolla joku erityinen nimi, se paino, jonka No, koppa. Ai se on koppa? Joo, Joo. ne on koppa. Joo. Joo. Ja sitten oltiin lautaset ennen puusta tehty. Nyt on korkit. Nyt on korkea. Joo. No, mikä sulla on tuossa alasessa? Onko se niinku plyjy joku vai? Mulla on semmoinen plyyrihmä. Joo. Plyyrikappale. Joo. Mulla oli sitten jostain ensimmäistä. Meillä, ja sitten jos nuotta tarttuu pohjaan, se puuttaa. Se puuttaa. Joo. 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 Ja tuolla No nyt mä ymmärrän, kun meillä puuttamisesta mikä. Mä en Joo, ymmärtänyt joo. ollenkaan. Ei. Jos tarttuu pohjaan. Joo. Joo. Just. Ja siinä onneksi tässä oli kauhean hyvä, että minulla oli vene, kuule. Minä saatoin Niin. mennä ja samassa minä näin justiin, se oli niin kirkas vesi. Kato, se menee nuotta aivan niin kuin V, kun Joo. tuossa on tarttunut. Ja jos kylliksi veethän sitä ei pirua saa koskaan irti. Joo. Jaha. Mennyt vuonna muistaakseni. Joo, Me joo. joudumme kahdelta kantilta ottahan ylös. Niin, Ai siis nostamaan ylös. Joo. Joo. Ahaa. Ja No, silloin eikö se vie ole- kaikki Kyllä hukkaan. vielä tunti Niin, silloin, mä kun se just- tarttuu, mutta minä en ymmärtänyt sitä. Että Eli se menee tänään hukkaan se se on koko tukka, veto silloin. Joo. Just. Joo. Työ Kyllä meni se- ihan hukkaan. Kyllä sen tuntee. Aika kauan väyleen. Joo. Ja sitten Mutta nyt on niin mahdoton matala vesi. Joo. Niin, että nyt on, onko tämä poikkeuksellisen matala nyt tää? Ja mä oon- Tässä se joka vettää tällä puolella, niin kun sulla on rihma, kun se tulee nuotasta. Ennen kuin lähet tälle puolelle, se pitää ottaa se rihma niin lähelle muturia, kun vähänkin menee ottaa. Joo. Ja sitten kun se karataan väylälle. Joo, väylälle, joo. Ja sitten kun se on väylällä, niin karataan takaisin, mutta se laskee rihmaan kanssa. Mikä sen rihma on sitten? Eikö se ole joku muu nimi Se on sillä? köysi, eli tauko. Tauko. Joo, tauko. Se sanoo. Se pitää Joo. takaa. Joo, Mistä se tulee? Tauko. en tiedä, tauko. Köysi ja taukko, se on sama. Ja onko köysikä? Meillä Ei se kuuluu tauo. koskaan tauko. Ei se tauo. Ottakaa. Ei se tauo. Ei. Minä en tiedä. Tuntuu onko- tauko, kun tauko on taas Suomessa. No, tauko niin se on paus. Paussi. Joo. Kiitos, mulla on. Kiitos. Sitä ei koskaan, meillä on. Sitä ei ole koskaan katso, Mutta ei pikkuhalu. Joo, ihan pikkukalla. perhoisia. Joo, mutta sitten kun Kiitos. se lähimme sitten, me aloimme tämän, siinä on myös nimiä sitten tälle hommalle, se joka se viskaa veteen sen nuotaan ja sitten soutaa ja Me olimme puittiot. medelmäpuisto. Joo. Ai, Ja, tuolla, joo. joo, puittio. Se on puittio ja sitten soutomies ja sitten heittämämies. Joo. Mikä on tärkein? No, kaikki on yhtä. No, mutta onko joku tärkeämpi? Ei, no se on tavallisesti se, että se joka on hyvin tottunut, se heittää. Joo. Ai se heittää. Joo. Jaha. Ja soutomies oli aina nuori poikainen ja sitä kirottiin ja haukuttiin. Niin sen Joo. saa haukkua pataluhaksi. Joo. Joo, Joo. se vikaa toi kaikki. Joo. Minä menin Kympretin kanssa, tuossa on järvi ja se tuulesi sitten ja aloin verkkoa panemaan. Ja sitten tuo muovivene kuule.
Ja minä nuhtelin sitä pikkusen kovalla sanalla. Joo. Ai. Kympritti löi yhteen airoja ja sanoi, että saatananen ja souva itse. Se oli oikein. Minä otin ylös verkkoja. Että jos joskus tahon sinua soutaa, niin kiellä. Joo. Me tämä puhun ne 2 päivään toisille. Ei tiedä. Joo, teillä oli täydellinen sulku. Joo. Jo tuli sulku. Joo. Motorsin tarttui verkko. Joo. Oi, Ja minä ajattelin vasemmalla lairolla. Ja hän piti, että se oli hänen vasempi. Se oli, minä menin Näinhän se käy. Joo. Näinhän se käy. hättäilemässä. Uusi verkko, perkeleen reppentyy. Niin, näin. Teillä käytiin sitten semmoinen parin päivän mykkä. Joo, rääpy. Se on kyllä hyvä. No se, että sitä oli niin paljon, mulla ollut, ei ole, mie en saanut aikaa. No, niin, Joo. ei saanut Mutta aikaiseksi. onko se, ei se ole Ei se ole suomi. Kyllä mä rääpyä sanan olen kuullut, mutta mä oon oikein ymmärtänyt mitä se tarkoittaa. Joo. Ja tuossa kun Elias Mä ei, luulen. ei mulla ollut rääpyä, mulla ei ollut aikaa. Aika, Joo, ei tullut aikaa. Joo. Tämä on hyvä uusi Joo. sana. Ei tullut aikaiseksi. Joo, Saamelaisen nimi. Se Aunas ei, minä uskon, että Ounis merkittää jotakin, se on jonkunlainen tunturi. Mutta sitä... Jääkö outa, se on mettä. Joo. Se on 723 metriä korkea. Mutta se korkein laki on nimeltä, siis se on tämmöinen iso tunturialue. Siis se on niin kuin monta tunturia. Joo. Et niitä sanotaan Ounastuntureiksi. Mutta se korkein laki, sen nimi on Outakka. Mielelläni Ilkkalle tässä kerron, kyllä nähnyt kuormakassa se merkki. Ja met lapsena, katso se on ukkonen lyönyt siitä. Joo. Ja met lapsena sanomaan, että se on Jumalan merkki. Joo. Se on niin kuin vanha äijä, joka käy. No, sehän on siinä. Ja sitten lapsena me pelkäsimme että jos pahaa tehimme, että kun se Jumala siellä näkee meidän. Joo. Sitten oli kuule, sanottiin ennen meille lapsille, että kun saenkaaren näyttää, niin älkää menkää sormella näyttää, se mätänee sormen. Mutta Maija Johan sanoi, että se menee hyvin pojat, saattaa näyttää, mutta varsin pidetään sanoa jälkeen lip. Joo. Tämmöistä en ole kuullut. Ai joo. Mä tämmöistä kuullut sateenkaaren. Joo, että älkää menkää sormella näyttää, se Ihan mätänee totta. sormen. Niin, kunhan pölätettiin ilman mitään. Joo, ei mutta tämmöistä juttua, että on No, meillä oli sitten, kuule, täällä kun alettiin teurastaa Lahtaahan. Mehän laulettiin se sijatappolaulu. Joo. Mehän laulettiin heitä se sijatappolaulu. Se on komia. Tiedätkö mitä tehtiin? Se on Kato, komia. pikkupojat, niin ne oltiin sihtaamassa siinä, kun se tappaminen, se oli aika Aika raakaa työ. Ja ne sanottiin sitten lapsille, että kuule menkää, mene tuolta naapurista noutahan sen hännänvetorauvan. Joo, ja me muistamme laukaamaan Leeville, että isä tahtoi laihnaa hännänvetorauta. Voi mahotona, sanoi Leevi, että me justiin olemme salmolaisille niitä ne nouvettiin, käykää siellä. Niin. Ja me lapset juoksimme ympäri kylää sitä ja joku antoi jonkun pikku rauvaan sitten. Ja no silloin se oli se verinen hoito pois ja se suojattiin lapsia tulemaan. Joo. Niin, että pantiin ne pois, kun se on raaka homma pistäminen. Hännänvetorautaa. Joo, että se oli se tarkoitus. Niin se sanoi tuon Poikkikalla. Eikö Poiju joku Pojuville juottiin kirjoa jäsnikin. Joo, ja sanoi, että on se sitten hyvä, kulako näin lämmin, kuuma ilma, ette tätä ottaa. Joo, ja toinen ja pakkasella kanssa. Siinä meni vaimo hermostui ja lapsista Joo, illat kaikki vaikka aina helvetti. istuttiin vaan. Joo. Ja siihen aikaan nykyisin ne täällä kokoukset päivällä, mutta Silloin silloin oli pidettiin ilta. ilta. Mullakin oli niin kuin melkein joka viikon ilta ja viikonloppuna vielä, niin sitten tuli vieraita kaupungille ja sitten piti olla niiden kanssa kaiken maailman vieraita. Se oli kamalaa homma. Ja niin kuin Roland on maaseudulta, mä olen myös ollut ihan maalaispoika. Aivan maalaispoika, niin se oli aivan vieras maailma.
Se ei meille sopi. Ei se sopinut Se meille. joku koktailijlasi. Tossa Joo, noin ja oltiin. puhua paskaa. Joo, siellä. puhua paskaa. Ja tehenteellä. Siis Keskinellä. Me on ihan Se oli samanlainen pakko, se oli pakko taustarooli. semmoista Joo. teatteria. Pane piiloon. Ahven vita. Se ei saa tuota vettä. Vasarta semmoista otti ruuan. Joo. Tässä. Anna virta ja syy karua ja virta. Amma ja makan doruana. Amma vetään siitä. Ja niin helposti tulee tänne muuten. Aha. Se on iso kivi, vaan onko se pikkuinen joku tässä? Tässähän me mennään väylälle nyt jo. Tällä lailla. Tähänkin kiertää. Niin on ajattelin, että se on vanha käykin hetkellä kanssa, eikä mikään niin muuta. Kuka on mitään tarkkua nuotta. Det här noten är över till noten är 115 meter. Och under tenet är 186 meter. Och den är djup så här vet du. Det är 12 fot. Och 12 fot där är cirka 3,60. No ihan Etelä-Suomessa, aivan meren rannikolla. Olet Oopussa käynyt? Joo, ai joo. Mä olen ihan syntynyt Oopussa. Mut mulla toinen elämä on täällä. Mä olen aina tykännyt Lapista. Jos ihmisellä on monta elämää, niin mä olen varmaan oikein elämässä asunut täällä. Mutta joo, se istuu niin hyvin tämä elämä. Mä tykkään tästä. Tosi miehiä. Mullahan on sitä papua. Ei sillä lailla ymmärrä, näin se tehdä muuta. On mutta tällä lailla. Ei, oota nyt. Kävi kierteellä tällä lailla. Kävi laskia takaisin näin. Joo. Justiin sanoo. Ole pikkusen jäljellä. Ole siinä. Minä me olen aina pitänyt siellä vähän jäljessä. Mutta hyvä mies vielä sittenkin. Sittenkin on, oikein hyvä. Joo, kyllä. Joo, mulla on vähän tätä sähköpostia joka päivä töissä. Ja joka kuulee. Mulla on nytkin tietokoneen mukana. Joo.
Täytyy vähän kehuakin, se on vaan niin Joo, se on niin paha malttaa. Joo, niin se on. Kuule, me saan vähän Mitä niistä saa? siinäkin hommassa. Joo, niin se on. Ei mitään. Entä pitää salvaa? Sitten se tarvitsee salvaa. 19 loppuun. No, niin herätin pojan. Niin, ja, mutta tarvitaan kuin viimeksi. Tämä on nuopuaminen. Minä vielä nuopua. Joo. Joo, siijat siellä välkkyy. On siellä siikka. On joku siikka. Ei Joo. siinä monta vaan on. Joo, siellä muuta. Siinä aika hyvin. Siinä syksyvästi. Nyt tuli siikka. Joo. Joo. Joo, siellä. Minusta vähän näköisenä. Joo. On mycket fiskabita. Minulla on paljon isommat siiat tuolla. Joo, tuolla on iso, joo. Me tehdään noin aina ja sitten tuon verreemiä. Kuule Ingemari, pitää joku alkaa ottaa noita kaloja. Mitä pienimpiä saattaa ottaa läpi. Saako ne läpi? Jos on ei tee tole. Isommat. Tätä jos saattaa. Hääti mennä sieltä kuule. Kyllä se meni. Siitä tuli. On komia. Tuolla on yksi. Missä se nyt on mennyt? Näin se on, jos me tuolta päästä. Joo, ja tuosta nyt. Siitä. Siinä on isoimmissa. Eikö vaan? Sieltä saadaan. Täältä taas tulee. Tällainen muuta, että ne saa täältä. Så nu får det vara bra. Arolla, jos katsoisit ylös vähän, nostaisit sänniä, ja kavemaan tuolla. Niin. Se on toi lippa vinossa siis. Joo, siellä on lippa. Joo, nyt Osta täällä. tää lippaa vähän. Täällä. Sillä on. Täällä. Tänne. Putoo Ei kyllä sen. jotkeen. Joo. Joo. Tuosta. Siellä. Siellä. Pitäisi olla vielä yksi. Se on tuolla. Missä se on? Jos siellä. Siinä. Siinä menee Se täältä. sitten löytyy. Ota nyt. Noin. Siellä. Sieltä lisää sen. Siellä. Jos oli tuolla, Oli siellä. Siellä se on. Se on hyvä. Siinä ne sit oli. Onko vielä? Onko vielä? Ei ole. Viskaa perään. Joo. Tuo on ruoho. Mene kvart. Aivan ruoho.
Tuolla otan suurretan tästä enää. Vai? Otan suurtan tästä enää. Ja tän fastnar nyt tähän. Näitä vaikka reikä. Hän tuommoisen muovipussiin. Eikö se ole siinä vieressä? Ja Traktori pannee muovipussiin. joo, kyllä aivan, joo. Pitäisi olla hurstisäkki, Niin paljon on. Joo, hurttiset. että se saatiin ilman. Joo, kyllä. Pitää paikkaa. Ilman käynti. Joo. Muovi on aina muovia. Sitä liikuttaa vähän se tuopuista. Joo, aivan. Ei se tarvitse, kun panee kuivumaan vaan ja sitten antaa kuivua, niin sitten se putoaa pois. Hengataan ylös se. Joo. Tuohon traktori tuohon, tuolla tukkia nostetaan käsi tuohon. Joo, aivan. Joo, ja sitten vähän, sitten viruttaa vähän. Joo. Just. Enklakaste, så det är fisken. Kraana, mikä on tuossa? Sen sätter Joo, nosturi. Nosturi. Jos måste sortera borta. Otta tuossa kohta. Joo, tuo liikkuu. Eihän tuo terävällä viittiä mennä kaikki mennä. Miten toi heinä täällä käyttää? Onko se lampaiden ruokana, kun ei täällä karjaa ole? No lampaita. Lampaita. Ja sitten hevosten. Niin hevosta, niin niillä leikkihevosilla. Joo. Just. Roland on ylimmäinen kalankäsittely. Mulla on se keppi pystyssä, johon kävitään tuolla. Mennään vuotenenkin. Se on jakamisella sitä ruohollista. Äkkiä omaa jalaa, sitten on kalaa pirunen. Kuule Sessu, tule tänne, saat kapulan. Joo, meillä on korjauttaa. Eikä korjata itse. Mikä on koiran nimi? Otte. Otte. Kävi. Jaa!
koko. Joo, avataan. Joo. Hei! Kommer era här. Har du fått någonting? Vad ska ni lyfta? Va? Vad ska ni lyfta? Där pannelsidan. Jaha, ja. Har du fått någonting? Nej, inte ett skit. Jag såg 2 laxar som hoppade, men ingenting. Jaså? Det var jävla hopplöst. Ja, det är inte så enkelt. Jag var och fiskade abborre igår. Jaså, var då? Och där vid Geituripahta. Jag fick 5 sådana där riktigt fina abborre. Abborre är ju bra. Den är ju bra röka. Alla tycker om abborre. Jo, jajamän. Hiljaisesti, Matti. Silloin on hyvä tuo konsertti. Mitä? Ei, kun mun täytyy lähteä ajamaan eteen. On juuri varmasti. Ei mitään. Äkkiä on jalo. Siellä joku. On kuule ihan joku siinä. Onko yksi? Ei paljon mitään, joo, siika on. Tai muutama siika. Siika. Muutama. Vähän on. Vähän siika. Isoin siika, mitä saimme. Siellä on noita korjaa. Näytin. Mitä? Tuosta sen on. Nyt on se perää. Tee vai?
6, 7, 8, 9 ja 10. No. Hei! Va? Ja, Matti. Joo. Mä näen taas. Aika paljon vettä. Ja junasta ei ole. Tervehdys. No onneksi se oli tänne tähän. Aivan se ei näkemättä se Jokala koko maailman. Vägar de här och